kamppailemaan. Ja roskat ylös. Ruotomummo. Jumalauta kuule. Älä oo niin isosuinen. Ja nyt alatte vetää. Niin, kaikki roskat ylös. Kaikki mitä me ollaan roskattu. Mä oon ottanut kuvan teistä. Ja Näytäpä isännöitsijältä hyvältä tulee teille lasku. Se on ihan varma. Älä viitti viisastella. Älä tule Älä lyö! Ja nyt alatte vetää. Joo, mä otan mun kamat. Kaikki mukaan. No mitä helvettiä? Mä laitan tän nettiin tän video. Nyt ylös ja täältä pois pihalta. Ja heti. No joo. Nyt täältä pois. Teillä ei ole mitään asiaa tänne toiseen pihalle. Älä. Janne oikees nyt hei. Älä. Alkakaa vetää. Sitähän nyt aika Ja aavistus. laskut tulee Sitä on nyt teidän aika vanhemmille Tähän on kotiin. aavistuksen Mitä me huvittavaa. ollaan tehty? Mitä me ollaan? Nämä roskat. No me Täällä voidaan ei oo siivota ikinä. ne. Joo. No niin, onko kauhea ongelma? 2 roskaa. 3. Tuolla. Ei ole meidän nuo kuule. Ei oo meidän. Teillä tulee vanhemmille lasku kotiin. Juu, fuck. Mä oon tän talon. Pitää komentaa. Haluatko syytteet? En. Tällaiset roskat vaan. Joo, Haluatko mut vielä te nää saatte roskia, jos ne- syytteet. Mistä? Tuolla on roskis. Joo. No niin. No niin, siitä tuli No rike. nyt. Alkakaa vetää täältä. Haluatko syytteet? Haluatko? Mä menen hakee puheenjohtaja. No siis me ollaan keräämässä nää roskat ja tää tulee